Terve. Saisiko yhden oluen? Yksi olut. Joo. Selvä. 5,60. Joo, kiitti. Anteeksi, mutta ihan pakko kysyä, että mitä ihmettä tuolla kassissa mahtaa olla? Jos tarjotaan oluen, niin mä voin kertoa. Kiinni veti. Okei, hyvä. Siellä on 30-senttinen muurahaan. Älä puhu paskaa, ei varmasti ole. On. Katso vaikka. Selvä. Ei saa, mitä helvettiä. Mähän sano. Siellä on myös taikalamppu. Ja sen seurauksena siellä on tuo 30 senttiä pitkä muurahaan. Sai toivoa yhden toiveen ja jokaisella ihmisellä on yksi toive. Yksi toive. Mhm. Saanko minäkin toivoa? Kyllä. Mieti tarkkaan. Amerikka. Se olisi kyllä hieno paikka joskus käydä. $1 000 000. Sekö se on? Kyllä, se on se. Selvä. Mitä helvettiä? Tuolla pihalla on ainakin $1 000 000. Mitä $1 000 000? Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Luuleeko sä saatana, että mä halusin 30 senttiä pitkän murkun?